Kun olet ensimmäistä kertaa ottamassa Moodlea käyttöön, menettele näin. Kirjaudu ensin Office 365:een. Hae sen jälkeen kaikki sovellukset. Etsi sovellusten joukosta Moodle. Kirjoita tähän nimesi. Ja tämän jälkeen tallennamme tiedot. Sähköpostiin saapuu viesti, jolla voidaan todeta, että tämä sähköposti on varmasti Moodlen käytössä. Eli avaa maili ja napsauta linkkiä. Profiili aukeaa taas uudestaan ja tallennan tiedot. Ja tämän jälkeen Moodle on käytettävissä.